Ja en tiedä, olisiko tätä kämppää ostettu, jos oltais tiedetty, että tää vilisee rattiin. Ei, mä oon uskina tänään. Ei, mä voin olla. Mä oon. Joo. Hän juo. Joo, varmaan. Okei. Lasi täyteen. Mutta ei kumminkaan ne rotat tossa sisällä asti tullut vai? No ei sentään. Tuossa terassilla niitä vilisee ja kannon juuresta löydettiin niitten tunneli. Että nyt sitä on yrittänyt siinä sitten saada pois. Niin pari kuukautta sitten. Yritit? No joo, siis mä oon yrittänyt sitä rautakangella ja kirveellä vaikka millä, mutta se on aika kova teko, että siitä vaan yrittämään. Hei, mut kiitos, että saatiin tulla tänne. Mä en koskaan saa tätä tekemään pitkään. No ihanaa kun tulitte. Mut hei, saaks hyökätä? Otetaan yksi kuva ensin. Ottakaa. Joo. No niin, kun viimeinkin ollaan taas ihan liian pitkä aika viime kerrasta. 1, 2, 3. Persee! No niin, nyt hyökätään, eiks niin? Ai vitsi, te olette niin ihanan näköisiä. En kestä, teillä tulee niin kauniita lapsia. Oi, me ei ole juteltu tosta. Joo, mä en kyllä halua lapsia. Se on ihan... Hei, kiitos. Ai jaa. Etkö? Ei. Mikset? Mikset? Ihan vaan. Mikset haluu lapsia? En mä niinku... Ikinä halunnut. Mä tiedän, mä vietän päivän mun veljen poikien kanssa on tarpeeksi, mä tappaa itse, niin mä en halua niinku olla itse isä. Mä en ikinä halunnut olla isä. Vesi unohtuu. Mä hain sitä vesihanasta. Mä tuun jäädä. Et ikinä. Luuletko sä, että olisi semmoinen asia, mistä olisi ollut hyvä puhua aiemmin? Oliko sun ihan pakko? Ottaa tuo asia esille nyt. Eikö voinut tietää, että Antti olisi sellainen? Joo, mä ajattelin, että tämä on aika niin olennainen tieto. No, ei sitä vaikka haluaisikin lapsia, niin ei se niin helppoa. Että sitä yrittää kaikenlaista ja yrittää elää terveellisesti, liikkua ja nukkua ja kaikenlaisia taikatemppuja. Sitten toi Hannan ovulaatiokone piipittää joka aamu, piip, herättää mut 7 aamulla ja näyttää vihreätä valoa. Sitten pitää suoriutua, että yritä siinä painessa sitten. Cheers! Hyvää ruokailua. Anteeksi. Mä oon pakko käydä vessassa. Mä tuin just anteeksi. Joo. Ne on viheliäisiä otuksia. Tuolla on kuultu semmoista rapinaa, tiedätkö, sieltä tunnelissa. Et en oikein tiedä, mistä sit lähtee. No kannosta ehkä. Pitääkö terassi purkaa, en tiedä. Mutta kyllä niistä täytyy siis koko pesuesta päästä eroon. Ei niitä voi jättää niitä pieni-ikäisiä sinne. Joo, ei voi. Muuten ne lisääntyy. Olisiko tää tässä? En mä tiedä, että tää oli sullekin niin vaikeeta. No. Nyt tiedät. My bad. Rat in the tunnel, digging so deep. Underneath the ground, secrets to keep. Little paws are moving, dirt's flying high. In the dark and damp, we rats multiply. Tunnels twisting, turning round and round.